Oho, on kyllä siistejä. Huhhuh. 4-2. No siellä on ihan hyviä veikkauksiakin ollut. Kyllä. Ja noin tsemppiviestejä kyllä. Siellä lukee Sakari! Hyvä. Vatasydän sykkii, se on hyvä. Linus, du är den bästa målvakten. Hyvä svenska talande. Pihlis on härkä. Pitää paikkansa. Hyvä ässät. Pata aina ja ikuisesti. Hienoo. Shii! Go ässät, go. Just näin. Hyvä ässät. Onnea peliin. Kiitos onnitteluista. Hyvin meni peli. Maalitykki. Matin palo on päässyt sun kanssa. Joo. Matin palo on kova maalitykki. Pingu ja ässäkarhu saa positiivista palautetta. Ne oli vissiin hyviä tanssijoit. Ässät, ootte parhaita, onnea peliin, ja Pingu ja ässäkarhu, ootte hyviä tanssijoita, ihanat musat. Ässät on paras, oli hyviä, on hyviä ja tulee olemaan hyviä. Erittäin hyvin sanottu. Kyllä. Te voitatte 5-4 tai 6-4. No ei mennyt niin, mutta voitettiin, se on pääasia. Parats, numero 26, ja siihen on sen kokoinen mäyräkoirakin piirretty. Tsemppi sille, ketä loukkaantui. Joo, se oli vaarallisen näköinen tilanne, mutta ilmeisesti siitä selvittiin säikähdyksellä. Varmaan pelkillä tikeillä selvittiin siitä. Kyllä. Hommasta. Viitola on huono NHL. Se on varmaan ihan tosi juttu. Joo, Leevi oli pelaamassa lasten kanssa tuolla. Joo. Prisma Gamingissa. Mä voin uskoa yhden. Niin mäkin. Tiedän, että voitatte. Se on hyvä. Hyvä. Se on uskoa hyvä. Löytyy. Sitä tarvitaan. Paljon täällä on kaikkia tsemppiviestejä. Ne on hyviä ja niitä me nyt tarvitaan. Tässä on aika vaikeita pelejä ollut. Et onneksi me eilen voitettiin. Ja nämä ainakin luo uskoa meihin ja se on hyvä, että meillä on kuitenkin täällä näin paljon uskovia faneja. Niin ne on tosi tärkeitä meillä kyllä. Jaa, tää onkin hyvä kysymys. Mä olisin varmaan kirjoittanut Korpisalo Jarille jonkun tsemppiviesti tähän, että se on ainakin sellainen peluri, ketä on jäänyt sieltä lapsuusvuosilta mieleen ja herätti varmasti niin kuin tunteita jokaisessa katsojasta, että se on semmoinen hieno persoona ainakin itse, mikä on jäänyt sieltä nuoruusvuosilta mieleen, kun on käynyt ässiä peleissä. No mulla ihan ensimmäinen varmaan aloitin ihan alkuun maalis, niin tykkäsin tosta länkkovista, kun oli täällä. Tai voi olla, että siltä olisi tullut jotain kirjoitettua ja sitten toi hopeakaudella tuli aika paljon täällä. Isä kanssa käytiin katsoa pelejä, niin siellä oli kans aika monta pelaajia sattuja tapahtui kaiken näköistä. Oli kyllä hyvä tunnelma halli, sit siellä just jotain Nickersonia katteli. Ja siinä oli Riku Jouka ihmeessä ja katsoi niitä touhuja. Ehkä silloin sitten jotain laittaa. No mulla on varmaan, en mä nyt muista minkä ikäinen mä oon silloin ollut, mutta silloin sen aikana SC4-ketju. Valkoinen Intiaani, niin Kiilholma ja Kuparinen, niin siinä on ollut kyllä semmoinen, mikä on meikäläistä sykähdyttänyt aika monta kertaa. Sitten oli hieno vielä itse pääsi pelaakin sit Kiilholma ja Kuparisen kanssa. Se oli hienoa katsottavaa ja mä luulen, että siitä aika moni muukin tykkäsi.